Moi kaikille! Ja nyt on semmoinen tilanne, että aika hiljaista on ollut tuolla Netflixissä, että noiden lisäysten osalta. Mut eilen on napsahtanut 2 uutta tonne leffojen puolelle. Tai ei ne ihan leffoja oo. Ne on tommosia komediapläjäyksiä. Käydään pitemmittä puhetta katsoa, mitä ne on. Eli tämmönen on tullut kuin The Axis of Evil. Comedy Tower on tullut. Ahmed, Aaron Kader, Mats Jobrani ja Dean Oppeidalla yhdistävät voimansa komedia-spesiaalissa, jossa nähdään Lähi-idän lahjat huumorille. Tommonen setti on tullut. Ilmeisesti aika niin ronskia huumoria on luvassa. IMDb:ssä tää setti on saanut 6,8 pistettä. Mä ite oon Netflixistä katsonut lähinnä noita Pablo Franciscon settejä. Noista komediapätkistä, että niistä mä oon kyllä ihan tykännyt, että se mies on kyllä hauska. Saa nähdä, että missä vaiheessa tää tulee tsekattua. Toinen pätkä on sitten Doug Stanhope. No Refunds on tullut taas eilen. Brutaalista rehellisyydestään tunnettuun koomikon Doug Stanhopen unohtumaton setti Gotham Comedy Clubilta New Yorkista. Mä en ole yhtään nähnyt tältä kaverilta mitään, mutta näitähän on Netflixissä aiemminkin tai täältä muitakin settejä. IMDb:ssä saanut 7,6 pistettä. Ja tosiaan tämänkin voisi odottaa, että tää on aika ronskia settiä. Mutta sehän on vaan hyvä. Hyvä asia se. Mut jees, tommoset lisäykset tullut viikonlopun kunniaksi sinne. Toivotaan, että ensi viikko olisi vähän kiireisempi viikko noiden Netflix-lisäysten osalta. Jees, palaillaan asiaan. Moi moi!